minä otin mukaan paikallisen perinneherkun. Purkillisen suurströmminkiä, eli hapan silakkaa. Ei täältä tänään mitään rautua löydy. No, Nyt! Ai että. Täällä ollaan keskellä Pohjois-Ruotsin ryteilikköjä. Mulla on tässä tarkoitus lähteä etsimään uusia ison raudun vesiä, koska mulla on semmonen teoria, että vaikka yleensä tykkää mennä rautua pyytää avotunturiin, se on se varmin paikka, mutta että jos löytyisi Rautujärvi puurajan alapuolelta, niin siinä on se mahdollisuus, että ne järvet on vähän rehevämpiä. Siellä on enemmän muuta elämää, mikä tarkoittaa sitä, että rauvulla olisi enemmän evästä kasvaa isommaksi. Tälle reissulle mulla on ainakin 2 järveä tuolla Kiikarissa. Sinne ei näyttäisi tästä ainakaan menevän minkäännäköistä polkua. Et voi olla hyvinkin syrjäisiä ja hyviä paikkoja. Sääskää täällä on kans onneksi huomattavasti vähemmän kuin mitä pelkäsin. Et saapa nähdä, onko mulla täällä muuta seuraa kuin kaikki hirvet ja karhut, mitä täällä varmasti lymyy. Raskas on tätä pehmeää mettäpohjaa nousta ylöspäin, mutta matkaa ei onneksi ole kauhean montaa kilometriä enää. Varmaan jo täksi illaksi saattaisin päästä ensimmäiselle järvelle. Laittaa leiri sinne ja huomisen päivän kalastella ainakin. Mutta katsotaan. Ei tässä hättäilemään olla lähetty. Tämmöisessä tiheähkössä metässä on monesti aika vaikea pysyä suunnassa, jos ei alati vilikuule kompassia. Mutta nyt tällä hetkellä itse suunnistan käytännössä ihan vaan auringon mukaan. Se tuolta pilvenraosta välillä aina paistelee, niin tietää, että se on tällainen illasta tuolla lännessä. Ja mulla olisi nyt suunta lounaaseen, niin pitää sen tuossa oikeassa etukulmassa koko ajan helottamassa, niin sitten ollaan menossa suunnilleen oikeaan suuntaan. Tämä on hyvä kyllä tänne ylöspäin, tämä menee vähän helppokulukuisemmaksi. Ei ole enää niin paljon aluskasvillisuutta eikä suota, vaan tämmöistä vähän kovempaa kangasta, mitä paljon mukavampi kävellä. No siinäpä se on. Ison näköinen järvi. Onneksi tuli tuo banaanipatti mukaan, niin pääsee paremmin kiertelemään. No nää rannatkin aika ikäviä kävellä. Ja seuraava homma olisikin tästä sitten etsiä sopiva telttapaikka. Niitä ei ihan tässä hollilla näytä heti olevan. Jatketaan pikkusen eteenpäin vielä. Jaa, välttäisikään se tämä karjalaisen pojan yösijaksi tällä kertaa. Näiltä kulmilta saa parempaa etsiä. Ei oo kyllä kovin kummonen. Mutta ehkä tuohon justiin teltan rykääseen. Pikkus oli tiukka paikka mallailla, mutta
Siinäpä se nyt telttakangas olisi. Sitten laitetaan vielä keskisalako. Tervetuloa matalaan majaani. Alkaa katteelliset naapurit kerääntyä. Sä äsken on ainakin sitä mieltä, että tämä on aivan ensiluokkainen telttapaikka. Kyllä sitä inisiä alkaa jonkun verran olla. No ei kas oo tässä nyt sitten muuta kuin unta kuulaa ja nukutaan yö pois ja sitten aamulla toivotaan, että päästäis vaikka jo vesille. Joo. Vaikuttaa sitten on sadepäivä. Se on tuossa kun ekkaa kertaa heräili ja kuunteli, että no, ulkona ropisee, että nyt ei ole mikään kiire pihalle. Mä nukun kaikki univelat pois, mitä vaan on. Koska kyllä tällä teltassa vaan nukkuu niin hyvin. Nyt en pidä mitään kiirettä. Tässä on koko päivä aikaa. En tiedä loppuuko tuossa ajee. Se ei ole mikään kauhean kovaa, että jos ei lopu, niin sitten lähdetään tuonne vesisatteeseen kalalle, mutta nyt otetaan aamu oikeasti hitaasti ja rauhallisesti. No sajeen lakkasi, mutta tuulee kyllä kohtuu paljon. No ei onneksi liikaa, vielä ei näy vaahtopäitä. Lähdetäänpä yrittää. Iso ja todennäköisesti aika syvä järvi, niin en tiedä mistä täältä sen kalan tavoittaa. Se meni sinne ja... Tää on varmasti semmonen järvi, että täällä on vähän kaikenlaista kallaa, ei pelkästään rautua. Omaa isua ahaventa haukea, taimentakin. Ja siis sehän on vaan huhu, että täällä olisi sitä rautua. Toivotaan, että se tässä reissun mittaan se leviää. Eka kala. Nyt on eka kala kiinni. Mikähän se on? Ei oo mikään valtavaa tämä. Ja veikkaan pikku haukea, mutta katsotaan. Ei se juuri potki, ei se juuri potki. Mikäs sinä on? Taimen! Hei, kato! Taimen! On vai alamittainen? Takaisin. No taimenta täällä ainakin on. Sitten vaan olisi kiva saada pikkusen isompi. Tulta päin. Kohti isua kallaa. Vaikea täältä on kyllä pongata mitään ykkösottipaikkaa. Ne on kaikki rannat aika samannäköisiä tämmöisiä tasaisia. Sitten kun on iso ja syvä järvi alla, niin kalat voi olla ihan missä vaan. Kierrellään nyt ja toivotaan, että osuttais paikalle. Mutta onpa kyllä siistin näköisessä paikassa tämä järvi täällä tämmöisen ikiaikaisen näköisen kuusikon keskellä. En tiedä, jotenkin kuvittelen, että jossakin Alaskassa voisi olla samaan näköistä. Nyt. Ei irtosi. Se potki jo ihan kivasti, mutta ei pysynyt kiinni. Oi, tuolla hyppäsi jossakin muuta.
Ainakin sitä pientä taimenta tässä on, mutta tuntuu, että tuo äsken oli vähän isompi. Toki en saanut kunnolla edes vappaa kouraan, kun se oli jo irti, niin paha sanna. Oi, tuolla lentää. Mikä tuo? Onko tuo sinisuohaukka vai? Joo, sinisuohaukka lentää tuosta eestä. Nyt iski. Oi. Tämä saattaa olla mittakala. Jaa, se olikin harri. Ei nämä ehkä olekaan kaikki sitten taimenia, jotka tässä pintoo. No, alamittainen on sekin. No ei vaikuta ruokakallaa tulevan tänä iltana. Kyllä se on palattavaa kotiin ja kateltava sapuska sieltä. Kyllä tuossa järvessä ainakin kalaa näyttää olevan aika rutkasti. Mutta missä ne on ne isommat, niin vielä ei löytynyt. Mahtaa olla syvällä. En tiedä. Vaihtoehto olisi myös lähteä huomenna pompsiin eteenpäin ja mennä vähän pienemmälle järvelle. Ja olisi sitten myös matalampi todennäköisesti. Kalan tavoittaminen olisi helpompaa. Mut lepposa olisi kyllä täällä lötkötellä, jos ei olisi noita inisioita tässä. Mutta onneksi on teltta. Hommasin tähän mun kotatelttaan tämmösen täyttä hyttysverkkoa oleva sisätelta. Ihan näkö kevennysmielessä sitä. Painosta lähti varmaan 200 grammaa melkein pois. Ja verrattuna semmoiseen kiinteäkankaiseen sisätelttaan, niin tässä on se etu, että vaikka tämä on nyt vähän ahtaampi, niin vaikka sulla makkuupussi osuisi tänne näihin seiniin, niin se ei kastu siitä kostialla kelillä niin sen kiinteän sisäteltän kanssa. Tää saattaa olla ihan hyvä. Pitää vaan varoa, ettei ole pää kiinni koko ajan tässä verkossa, koska sitten alkaa tuolta tulla piikkiä niskaan. Se on aika tuulinen päivä. Tätä järveä ainakin on aika huono kalastaa tällä kelillä, niin mä kerran tästä leiriä lähde siirtyy seuraavaa lampea kohti. Jos se olisi pikkusen parempi. No, on tässä tuulisessa ja aurinkoisessa kelissä se etu, että itikkaa on vähemmän. Vähän yrittää etenemistä vesiteitse, koska tuo pöpelikkö on melko tympiätä ja hiasta kulkee, niin mä tästä alakupätkän pääsen tätä rantaa myöten melomalla. Ja tuolla sitten takana on semmonen pikku tunturi, minkä ajattelin ylittää, koska sen takana on sitten se järvi. Et joo, kyllä kun tuota mehtää katsoo, niin kyllä tässä vaiheessa se avotunturi on huomattavasti miellyttävämpi elinympäristö. Joten sinne päin. Aavistuksen jäi ehkä vajaaksi tämä vaatinta, että meinaa heti nuo aallot lyö laijan yli. No, ei muuta kuin eteenpäin. Kohti tyrskyjä. Tuo eessäpäin aukeava kuusikko näyttää kyllä semmoselta legendaarisen Bigfootin pesältä, että ei oo toista. Ei kuulu muuta kuin korpiraakuntaa. Tiedä mitä tuolta löytää. Sääskiä ainakin. En tiedä onko tämä yhtään sen nopeampaa kuin tuo rytelikössä ryntäily, mutta tässä voi samalla vaikka napata kalaan. Tuolla metässä korkeintaan saa jonkun semmosen koko vartalokuppauksen.
Perillä ollaan. Vähän meinaan ripotella, mutta tuolla se näkyy meikäläisen järvi nyt. Sitä kohti. Kyllä tää eri mukavasti ja nopeasti matkanteko etenee täällä tunturissa. Harmi, että pitää laskeutua täältä taas alas. Ja näin olemme saapuneet kohteeseen. Vähän on kovanlainen tuuli vielä lähteä järvelle melomaan. Mutta telttapaikkaa tässä on ainakin huomattavasti paremmin kuin edellisen järven rannassa. Laitetaan leiri pystyyn ja toivotaan, että tuo tuuli illaksi vähän laantusi. Kyllä mä luulen, että tässä seuraavat 2 yötä ainakin voisi viettää. Kalasääski. Tuossa ei ainakaan kauhean huonolla kalapaikalla varmasti pörrää. Hyvä merkki. Ei tuo tuuli näytä ihan hirveästi hellittävää, mutta eiköhän mekin lähdetä kuitenkin kalalle. Joo, tosta kalasääskestähän tuli pienenä mun suosikkilintu. Meidän kotipaikan lähellä on semmonen suo, missä kalasääskipesi ja isä joskus vei mut sitä katsomaan. Se kyllä se eka reissu sinne, mä oon ollut varmaan ykkösluokalla muistaakseni, niin taisi päättyä kuitenkin itkuun, kun Mehtämikko ensimmäistä kertaa elämässään mulasi suo-ojaan. Nyt iski hyvä kala. Oi, tämä kiskoo. No niin. En usko, että on hauki ainakaan. Taimen. Se on taimen. Ei mikään kovin iso kyllä ole. Hyvin taistelee. Siinä onko mitallinen. En jaksa mitata, vaan koitetaan isompaa, niin annetaan mennä. Ajattelin jo, että olisi ollut mittakala, mutta koitetaan semmoista, mikä olisi varmasti mitaa täyttävä. No nythän iski. Onko ahven? Tää on ahven. Hyvän kokoinen ahaven. Katoahan mitä möllykkää siltä nousee. Semmonen kyrmyniska. Hei. Nonni. Sinne meni. Sinne karkasi. Tulin tänne suojaisemmalle rannalle. Täällähän näkyy kalaa ihan pinto. Oi, heti iski. Tää kyllä taitaa olla vähän pienenpuoleinen. Joo, pikkutaimen. Tämmönen. Sinne meni. Sillä oli kiire. Nyt! Tämä taistelee kovasti. Katsotaan, oisko mittakala.
No niin! Ai että. Hyvin se taistelee vastaan kyllä. Se on siinä ja siinä. Se onpa vielä varman päälle. Joo, Ruotsissahan on vähän pienemmät alamitat mitä Suomessa ja ne vähän vaihtelee. Suomessa se on se 50 senttiä, mutta Ruotsissa sitten saattaa vähän pienemmän. No tällä reissulla ei ole vielä tullut järvestä ruokakallaa, mutta koska ollaan Ruotsissa ja tällä reissulla oli tarkoitus syödä kallaa, niin minä otin mukaan paikallisen perinneherkun. Purkillisen suurströmminkiä, eli hapan silakkaa. Tämähän on semmonen ruoka, mikä valmistetaan bakteerikäymisen avulla, jolloin tänne purkin sisälle muodostuu muun muassa rikkivetyä ja propaanihappoa. Näiden purkkien tuominen lentokoneeseenhan aikanaan kiellettiin räjähdysvaaran takia. Koskaan minä en ole aikaisemmin kohdannut suurströmminkiä silmästä silmään, mutta internetin mukaan tämä on maailman pahanhajuisin ruoka. Eihän tuo nyt niin paha voi olla. Mä oon syönyt joskus kaalilaatikkoakin. Ainut ohje, minkä mä itse tämän purkin kanssa sain, oli se, että älä please avaa sitä teltassa. Mutta eiköhän ruveta herkuttelemaan. Kauhi! Wow! Juu! Tulee vaatteille kaikkialle. On tässä semmonen omanlaisensa aromi kyllä. Hieman muistuttaa semmoista niin sanottua kananmunapierua. Jaa. Näitäkö pitäisi nyt sitten Ääntä kohti. oloko? Tää on niinku rikkiä söis. Hulluja nuo ruotsalaiset. Kertakiellon päälle. Siis kai tämä on myrkyllistä tai jotakin. Ei tämä maistu ruualta. Se on semmoista pistävää, semmoista polttelevaa melkein. No, tässä on selvästi jotakin kemiallisia yhdisteitä, mitä ei ole tarkoitettu ihmisen nautittavaksi. Ehkä ruotsalaisen, mutta... Jami! No ei tämä nyt niin pahaa oo. Kuka keksi, että tämä on ruokaa? Joo, nyt kyllä kaivetaan tälle ongelmajätteelle joku loppusijoituspaikka. Olipa tymäkän makuinen röyhtäys. Joo, tämä löyhkähän houkuttelee paikalle kaikki Kulumakunnan karhut ainakin 6 kilometrin säteellä, niin minä hautaan tämän syvälle. Joo, normaalisti en jättäisi ruokaa syömättä, mutta mä en usko, että tätä pystyy luokittelemaan ruuaksi.
Tuo purkki vaan kyllä pitää viedä kotiin ja se pitää pakata johonkin ilmatiiviseen muovipussiin. Kyllä pikkuhiljaa alkaa ärsyttää tämä tuuli. Jääpä johonkin heittelemään, niin oot taas kohta tuuliajolla ja päin jotakin satunnasta rantaa. No, rannat on aika tämmösiä matalia ja kasvia tulee ja kiveä oje. Ja milloin koittaa tuuli viettämään melaan tuosta sylistä. Ei tästä tuu mitään. No kyllä tuolta aina joku kala silloin tällöin nousee, mutta järjestää on sitä pikkutaimenta. Alamittaista. Sillä kävi joku, mutta ei pysynyt kiinni. Ei pysynyt kiinni. Kyllä se on kohta vaan melottava rantaa ja todettava, että ei täältä tänään mitään rautua löydy. No nyt. Joku siellä taas kävi. Hirviätä tämä vasta tulee meloominen. Ei tästä tuu mitään, eiköhän tämä ollut tässä. Lähdetään kotiin. Joo. Joo, kyllä se vaikuttaa, että tuosta järvestä ei nyt sitä rautua löydy. Siis se oli aamulla melkein tyyni. Joka puolella kuhisi sitä pikkutaimenta, kun se kävi tuossa ötökkää syömässä. Mutta mulla olisi tälle reissulle tuolla vielä tuon tunturin takana yksi järvi, mitä voisi käydä kokeilemassa. Sinne, jos tuosta nousisit tunturin yli ja pistäisi teltan pystyyn, niin sitä ehtisi vielä jonkun aikaa kalastaa ennen kuin pitää kääntyä palluun matkalle. Ja takaisin tänne mahtavaan kuusikkoon. Komiaa maastoa, mutta on se vähän hiasta kulkea. Ja mietin tuossa aikaisemmin, että varsinkin se eka järvi, kun oli niin iso ja syvä, niin olisi hyvä Piliikkijärvi. Mutta hullukaan tänne hiihtämällä tulee. Voi vaan kuvitella, minkälaista olisi tapella ahkion kanssa näissä pepeliköissä. Kerrankin nimittäin mietin yksi talavi, että olisi tullut tänne Piliikille. Hyvä, etten tullut. No juu. Tämä kun kantais kotia, niin ois Obeliksikin katteellinen. Sielläpä se nyt on se reissun vikajärvi. Mut ajetta on täällä tunturissa hienoa. Kyllä täällä on Mikko onnellinen. Kyllä mä seuraavan vaelluksen teen avotunturiin. Se on jo päätetty. Näyttäis vähän sateilevan vettä tuolle. Onneksi ei oo tulossa tänne päin.
Nyt kuuluu muuten semmonen ääni, jonka minä kyllä tunnistan, koska tuolla on kalasääsken pesä. Siinä se lentää ja varottelee. On se kyllä hieno lintu. Olipa hauska, että sattuin tuohon ihan pesälle. Tuon poikaset, ne on varmasti hyvin lihotettu pikkutaimenilla. Vau. Wow. Kattakaapa, kun tänne on pystytetty muutama muurahaiskeko. 1, 2, 3, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17 muurahaispessää tämmöisellä noin 40 metrin matkalla. Ja tuolla näkyy 8. Ja tuonne niitä jatkuu, voi kauhia. Tää on aivan täynnä muurahaiskekoja. Enpä ole nähnyt ennen tämmöstä. Kerrankin on ihan siedettävät tuuliolosuhteet backcraft-hommiin. Ranta on matalan näköinen. Ja meillä on vähän syvemmän. On kyllä jotenkin tosi hienon tämmösen laakson pohjalla tää lampi. Täällä tunturien ja kuusikojen keskellä. Tuntuu niin kuin olisi tosi jotenkin syrjäisessä maailmankolokassa. Enkä ole nähnyt täällä yhtään merkkiä vielä ihmisistä. Se on yllättävää. Ei yhtään merkkiä kalloistakaan. Vähemmän yllättävää. Noniin. Irtus. Ei taas. Todennäköisesti se on se alamittainen taimen, joka sillä taas kiusaa. Et tämmöisissä paikoissa, mikä on täynnä tuommoista samaan kokoista pikkutaimenta, niin ei välttämättä ehkä tarvittaisi alamittoja. Vaan enemmän ehkä hyödyttäisi ylämitasta. Jos pystyttäisiin pyytämään pois tuota pienempää, mikä selvästi on niin runsaslukuista, että se kyllä kestäisi pyytämisen, niin sitten sinne saataisiin tilaa ehkä vähän niille isommille kalloille ja ylämitta sitten suojelisi niitä isompia yksilöitä siellä, jotka pääsisi sitten runsastumaan. Mikäli siis haluttaisiin, että kalan keskikoko kasvaisi. Mutta säännöt on sääntöjä. Eihän se sekään toimisi, jos kaikki tekisi vaan itselleen omat sääntönsä. Taas irtosi. No, nyt. Olisiko nyt isompi? Olisiko nyt isompi kala? Katsotaan. On vähän raskaamman tuntunen ainakin. Tulee lähemmäs. Ei ole vielä näyttäytynyt. Noniin. Mikäs siellä on? Mikäs siellä on? Taimenen kylältä näytti. Nyt näyttäisi, että saattaisi olla mittakala viimeinkin. No niin! Tää on mittakala. Ei oo valtava iso, mutta tämä on ruokakala. Siinä on. Onko hädintuskin puolta kiloa, mutta se on mittakala. Sopivan kokoinen yhdelle miehelle. Heräsin tässä, kun alkoi tulla vähän viileä. Täällä on enää 3 astetta lämmintä. Piti laittaa lisää vaatetta päälle. Tässä sitten
unta ootellessa, niin sitä miettii kaikenlaista. Et jos sä pyydät kaloja, niin se on kalastusta. Jos sä pyydät lohta, niin se on lohestusta. Jos vallaita, niin valastusta. Mutta jos sä pyydät haita, mitä se on? Se on 2 vaihtoehtoa. Se on joko haistus, mikä kuulostaa jotenkin pöliältä. Tai sitten toinen vaihtoehto, se on haistatus. Joo, eiköhän se ole parempi, että meikäläinen jatkaa unia. No päästiinpähän tällä reissulla syömään muutakin kallaa kuin hapansilakkata. Sanoisin, että tää on jonkun verran parempaa. Joo, tämä oli kyllä tämän reissun mukavin leiripaikka. Nyt sitten olisikin enää ees viimeinen taival mulla takaisin autolle. Matkaa on vajaa 10 kilsaa tuosta metähalaakin. Mutta kiitoksia, että olitte tällä reissulla matkassa. Kalat oli vähän pienempiä, mitä ootin, eikä löytynyt sitä rautua. Mutta seuraava reissu on jo suunnitteilla. Ja se menee semmoiseen paikkaan, mistä tiedettävästi on saatu yli 2 kilon rautuja. Minä lähden sitä kohti.